Minä olen tuomiopäivän kukko, ja minä ilmoitan teille tulevan suuren Hei, surun. ei se noin mene. Jouluevankeliumissa sanotaan, että suuren ilon. Unohdit vuorosanasi. Minä olen tuomiopäivän kukko, ja minä ilmoitan teille tulevan suuren surun, sillä 30 länsimaan Ei se noin mene. Mus ja Sarfalin ei kuulu tähän tarinaan lainkaan. Tämä on joulutarina. Minä olen tuomiopäivän kukko, ja minä ilmoitan teille tulevan suuren surun, sillä 3 tyhmää länsimaan rosvoa ovat kaapanneet joulupukin ja porot, sekä panneet jouluherkut kolminkertaisella Ei arvonlisäverolla. kolminkertaista arvonlisäveroa. Meidän on tehtävä jotain joulun pelastamiseksi. Agentti Daffrog. Paikalle, sir. Agentti Jekkosmo. Tänään Otava on koiran tähdistön haukkuman kaurinkääntöpiirin deklinaatiossa, joten Tähdet ovat oikein. seuratkaa joulun tähteä suuren muinaisten luokse ja pelastakaa lasten joulu. Olkoot XM kanssanne ja vaihdelkoon verireerit X-siilit matkaanne. Minässä, sir. Tervehdysmatkaajat, minä olen D-huolta ja me toimitan teidät suuren muinaisen luokse mihin tahansa maapalloa 48 tunnissa tai rahat takaisin. Ei koski force majeure eikä hinta sisällä mahdollisia Suomen tulliviranomaisten yksin ja koiralla asettamia maksuja. Seuratkaa minua. Ja niin lähtivät agentti Daffrog ja Jekkosmurf täynnä CF-henkeä joulubileistä. Siellä ilman pukkia ja poroja olisi kaikki kolminkertaisella arvonlisäverolla pantava. Sillä välin pellolla oli kokoontunut 3 rosvoa odottelemaan seiskansa ja laskemaan saalistaan. Minulla on 3 lammasta. Vaihtaisiko joku ne 2 viljaan? Antaisin sinulle samalla koko Palestiinan. Älä unta nää rattipää. Mutta saat 2 yhden. Sillä saat keiharin. Ja jos mä annan sulle 2 lammasta, niin saanko sulta puuniviljan? Kuulkaa söpitit, millainen smokki tämä on niin maani. Täällä eivät matkailinnut nälkäpelejä pelaile. Oi suurivoinainen, mitä meidän on tehtävä välillä, että saamme kolminkertaiselta arvonlisäverolta? Minä tiedän, mutta en kerro sitä ilman uhria. Mennään kaikki osakkeen DHL:stä. Kaikki 4 veturin roustuvat, kaikki piraatit kansallistetaan, niin minä fuusoin DHL:n itseäni. Teidän on kohdattava 3 joulun henkeä, voitettava zombien hypytys, valatettava smogi maailman lävitse ja lopulta lyötävä smog niiden armeijan haistelussa. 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 Teidän on mentävä jo tasapainoinen Disney-voimaan palautettava on. Minä olen Jyrki Kätöinen, menneen riistokapitalismin haamu, ja sanon teille, että you shall not pass. No niin, Jytä boy, mennään sitä takaisin Brysseliin, niin kuin maan tapa käskee, tai soita Aleksille. Se on mun pikavalinnassa, baby. Ja sä ja mä tiedämme, ettei mistä kumpikaan halua, että se tulee tänne. Se on ainakin ziljoona GG pelottavampi kuin sä tai inflaatio. Minä olen James Moose Island, ja tämän päivän on osoitteen haamu. Totisesti minä sanon teille, you shall not pass. Fuck it, hirviö. Kautta kaikkien maanantaiden henkien. Minä kutsun sinua. Tule apuun, säihkyturpa. Minä olen Vladimir, huomisen ylisodan musta haamu, ja minä totisesti sanon teille, että you shall not pass. Jos Vladimir Kangalata ei tule ja antaa sinulle talouspoliittista informaatiota niin, että enää voi. Pikachu, minä valitsen sinut. Pikachu!
Pikachu! Pikachu! Pikachu! Pikachu! Tynnyrillä ratsastajat, minä en ole turhaan kompapuheitten väyrynen. Minä tiedän, että tavoittelette aarrettani ja sitä ette saa. Mutta joulun kunniaksi lasken 3 ennen kuin käristän teidät. 2! Sinä olet pitkään autioittanut maata ja tuonut kärsimystä keskimaan kantsojille. Nyt on aika näyttää sinulle lippukassan paikka. Tulkaa esiin agentit ja antakaa burstereitten laulaa. Ei syöpää pikkueläimiä, en kestä kohta tänne loikkaa myllyttelee tai pronyja. Laulemaan ystävyyden voimasta. Pitäkää pukkineen, tämä tarve lähtee pahisten liskodiskoon. Just nyt!